Kalle Heikkilä kysyy. Rakas pukki, sattuuko Nuutti Pukki eli a.k.a. Krampus olemaan veljesi? Hyvää joulua, hymiö. No voi kiitos taas. No hän ei ihan veli ole, että hän on enemmän äidin puolelta. Hän oli äidin siskon veljen pojan koiran ulkoiluttajan eno. Että aika läheinen, mutta ei silti. Mr. PV777 kysyy, mitä Pukin kilpikonnalle kuuluu? Huom, on olennaista näyttää kilpikonna videolla tässä kohtaa. No, nyt on vähän paha, kun Pukki oikein pääsee lähtemään vielä ennen kuin nämä kysymykset on käyty, mutta jos Pukki tekee silleen, että Pukki taikoo tähän ylös tämmöisen teleportin, niin sitä kautta Pukki ruokkii Basin. Vai oliks se Topi? No Pukki ei muista kilpikonnansa nimeä, mutta Pasi tai Topi siellä, niin Pukki antaa vähän ruokaa. No niin, Pasi saa nyt ruokaa. Otapa siitä. No, ota. Ota nyt siitä. Älä mun, no niin, hyvä. Vielä. Yritä, please. No niin. Hyvin tehty, Pasi, noin. No, siinä se. Siellä se uiskentelee ja popsii silloin, kun huvittaa. Topi löytyn ojan kysymys. Onko Pukilla paljon rahaa? No eipä kovin paljon, kun ne viime rahat, ne meni jo. Kaikki Pukin rahat menevät lääkkeiden lisäksi teille. Yksinkertaisesti. Just ton takia Pukin lääkkeisiin. Nyt pitää ottaa. Pukki ottaa kohta vettä, mutta Pukki käyttää suurimman osan rahoista, että voi ostaa teille joululahjan. Kaikkea Pukki ei pysty rakentamaan, niin rahaa Pukki tarvitsee. Rahaa! Mutta ei ole paljon, etenkin joulun lähellä ei ole melkein enää yhtään jäljellä. Karveen kysyy. Terve! Terve. Terve Pukki, hymiö. Kissa hymiö. Miau. Onko Pukki, oho, menoo. Rillit taas. Onko Pukki löytänyt parrastaan loisia? PS, hyvää joulua senkin siittiä. Pukki pitää partaansa erittäin puhtaana, että kyllä väliin kun näitä karvoja suuhun menee, niin se on kyllä paskaa, mutta anteeksi, Pukki vähän kiroilee, mutta tää on ei ole kiva, jos tästä oikeesti kyvenistä tai no nyt lähtee kyllä vähän karvaa, mutta ei löydy, Pukki pitää partaansa hyvin puhtaana. Tenu Petteri kysyy, milloin Pukki viimeksi on hakannut tumppuun? No pitää sanoa, Tenu, että Pukki tekee sitä vaikka ihan nyttökin. Niin, hakataan lapasta. Sitähän sinä halusit vai mitä tietää?